Katsotaas nyt, miten tää hoituu. No, ainakin sillä on kaksi olokia. You want a challenge? Sulla ei ketään. Fine. You're the noob I have to kill next? Bye! No. Nice. Hyvä väistöliike. Hyökkää. Tavo kapteenikin voisi itse tehdä jotain. Come on. You can do it. Hyökkää, hyökkää. Logit ei sitten pitää damagea siihen. Hyökkää! Ei tuo ees tee mitään toi mun tyyppi. Hyökkää nyt siihen. Mä arvioin tilanne. Missä se toinen ologi on? Ja se on maassa. Se alkaa ottaa pikkuhiljaa vähän demaa. Mikä taistelu. Tuo jos minun tyyppi häviää, kun aika loppuu. No niin, nyt. Joku vihollisen tyyppi voi väistellä. No niin, hyvä. Yes. Hyvä. Do it. Nice. Yes. Hyvää työtä, Two Horn. Mitä ihmettä? Hyvä, Two Horn.